Terve. Terve. Tulitte varmaan asentamaan laajakaistaa. Kyllä. Ajakaa tohon ajoluiskelle. Mä otan mun auto ensin pois tallista. Selvä. Tuli vaan mieleen, että onpa tosiaan hyvä, että saadaan nyt nopeampi internetyhteys. Mm-hmm. Kesäyö oli kuumin kaa. Säkenöivän Virve Rostin kaikki parhaat. 32 hittiä tupla CD:llä. Osta Virve Rostin parhaat. Kuukauden sivalletut, Atria Porsaan lihasuikaleet, Valion Oltermannit ja Fairy Lemon astianpesuaine. Siva, Suomen suosituin lähikauppa. Tee maailmastasi nopeaakin nopeampi. Nyt saat uuden tuplanopean Elisa-laajakaistan vanhaan hintaan Elisa-jälleenmyyjiltä kautta maan. Porokuninkuusajo. Mitäs höpiset, Kuitunen? No, olin havaitsevinani, että ollaan Rovaniemellä. Ja piikissä poro Perttunen! Niemini kaartaa vasemmalta ohi puolustuksen ja pakko yrittää koukata reilusti sivusta, mutta Niemini jatkaa vapaa paljon ja laukoo. Oikea yllä urssaa! Teknisiltä. Aito Finlux Digi-TV. Antenni- ja kaapeliverkkoon. Ja toimii ilman digiboksia. Elämää ja elektroniikkaa. Tekniset. Intersportista parhaat merkit koulun alkuun. Dagine Factor Pack Reput 39,90 ja Eastpak Constrictor 39,90. Intersport. Urheilukaupan ykkönen. Marko! Kussa olet, Marko? Marko! Start on 2 minuutin pärast, kurat! Maailman paras ralli Jyväskylän seudulla elokuun alussa. Marko! Hae oma rallipassisi Neste-ralliasemalta. Marko! Hey, did you see who did this? Yeah, it was that guy that was sitting next to me, Greg something. Wanna.